No niin, ja tervetuloa takaisin tänne Galactic Survivalin pariin. Pistetään meille tosta näin blokki johonkin. Pistetään tuohon yksi blokki. Varmaan hyvä siinä. Joo, me rupeaa täällä hommat olemaan valmiina. Saadaan tehty toi tota... Tsekällä. Onko... Mitä me muka puuttuu? Elektroniikka. Jumakaata. No tehdään 3 elektroniikkaa lisää. Mites meillä on tää? Siellä on vielä kama. Jotain valoja voisi tehdä. Onko tässä mitään valoja? Kyllä luulis. Kato taas. Vois olla tuolla. Jossain. Ei oo siellä mitään. Ei oo siellä mitään. Onhan siellä valo. Joo. Glass plate ei tarvita. Alright. Mitäs muuta tarvii? Metal component. Mut tehdään se nyt ihan ekana se... pikkunen generaattori. Sen jälkeen tää niitä pleittejä. Glass plate on jossain. Tossa. Tehdään niitä 10. Paljon sinä konsumaa poveria? What? 1 kilowatti. What the fuck? Energy in 1 gigawatti. Ei ihan gigawatti, mutta 1 kilowatti. Okei. Okay. Eikä siis tihmempi. Aikamoinen valo. Saa kyllä sitten luvan niinku... valastakin. 1000 wattia. Okei, okay, okei. Okay, okei. Okay. Mitäs se Indu halusi? Mutta missä mielentilassa niinku se... En tiedä. Semmosessa niin, että jumman kautta näytti aikamoiset. Nyt meidän generaattori on valmis. Saadaan siitä vähän poveri sit meidän hienon mestaan sitä rataa. Mihin se meni? Tossa. Mistä generaattori tohon noin. Ja sit mennään. Mä haluun sen tollain. Pistä se vaikka tohon. Mitäs tässä? Tekeekö mitään? Onko tää hommat toiminnassa? Mitä tää? Okei. Okay. Kore. On. Generaattori päälle. Aika mummo juttu. Hommas kulaa. Mitä me nyt voidaan tehdä? Mitäs mä pistän koren päälle, meneekö se generaattorikin? Ei, mutta tota, käyttääkö sitä generaattoria nyt tota saatana juttu? Energy out, 1 megawatti. Off. Power usage, 0%, power left. Mut jos mä pistän koren päälle... Mitä helvettiä? Okei. Okay. Pistetään tuon Geneviä pois päältä, kun meillä on mitään semmoista jännää tossa vielä, niin ihan turha sitä pitää päällä. Otetaan korkin pistää pois päältä. Noin. Sitten. Niitä valoja. Tää pari valoa. Kato miten toimii. Voitaisiin tehdä noita interior walleja. Tai itse asiassa tehdä lisää noita hull blokkeja. Tää on tehdä noita metal plateja. Tommonen 20. Ei kyllä riitä noin. Mitäs tämmönen? Mitä? Okei, noin. Tehdään 50. Yeah, yeah. Nyt mennään testaamaan noin valot. Otetaan tosta valo käteen. Jysäytetään semmonen johonkin. Missä mä oon? Kyllä haluaisin se johonkin seinäänkin. Saanko se tonkin? Okei. Menikö siihen? Meni. Nyt pitää vissiin pistää systeemit käyntiin.
On. Nice. Nice. Saanko muuta otettu poiston tosta vielä? Juu. It went somewhere. En tiedä mihinkään, johonkin meni. Okei, tätä pystyy tätä valoa muuttaa. Aivan mahtavaa. Pistää semmonen valkoinen. Fuel tank. Mites 98 fueli? 16 minuuttia power leftiin. Jos pistän generaattorin pois, niin se pistää kaikenkin. Joo. Make sense. Onks mennyt kaikki? Joo. No, tehdään se nyt noot, mikä toi? RCS, okei. Okay. Tommonen varmaan tarvitaan. Ai niin, pitää ottaa oksygeenikot lisää. Automatic door. Core. Tästä on noita palikoita. Mites tota interior wallit? Se tarvii yhden metapleitin, yhden kaapelin. Pois niistä. Tähän on kaapeleita vähän. Jos mä löydän niitä tästä. Tosta. Paljon mulla kaapelit? 9. Mulla on niitä. Tehdään tosta nyt 10 noita. Like so. Nyt tankataan meille happea. Sitten onnistuu näin. Pistetään tonne yksi container. Sitten mennään tohon jäkkuun. Noin. Mitäs täällä oli? Flashlight. Joo. Ja täällä oli vielä näitä. Generaattori. Toi piti vissiin pistää veden viereen tai jotenkin. Jotenkin. Ei leikitä sillä vielä, piti tutkia vähän, mitä toi toimii. Mutta tähän tarvitaan tosiaan seinät. Oho. Aika makea. Seinät tarvitaan. Tehdään muuten muutama noitakin. Taisin näitä blokkeja. Ei tähän noiti. Tehdään näitä kybä. Kakkonen. Ei kakkonen, kun viton. Kuuton. Mä haluun, ei kun siinä on toi valo. Perskele. No ottaa valo pois. Ne ei ollut vaikeita. Noin. Hetkinen. No joo, ei mitään. Katsotaan, se oli vähän jännän värinen, mutta ei ollutkaan. Tässä on vähän lisää. Mihinkään. No tohon voi pistää. En mä pistän tohon vielä näitä blokkeja. Ei mä kyllä riitäis nämä näin. No, katsotaan, onko tässä mitään ikkunan tyylisiä juttuja. Kyllä tässä taisi olla. Voisi nimittäin pistää vähän ikkunoita. Ikkunoita, joo. Onhan tää tämmösiä. Metapleitti kaiken näköistä. Mitä eroa näillä on? Ahaa, toinen on läpinäkyvä, toinen ei. Mitä tämmösiä, mitkä on läpinäkyviä? Tää nyt 10. Mennään pistää näitä tohon ympärille.
7. Nice. Toi nyt... No ei mitään, pistetään tohon tota... 5. Noin. Ei, tää nyt ei oo yhtä hyvä. Tosta noin. 1, 2, 3, 4. Tarvitaan 1 tonne päin. No ei sinne justiinsa, se on hyvä. Se on hyvä. Mikähän toi on? Käydään kattoon kohta. Napataan täältä nää ikkunat vaan ja tähän lisää noita jotain blokkeja. Paljon meillä on noita? Oh, meillä on vaikka kuinka paljon. Jysäytellään tuohon yksi ikkuna. Jotenkin. Eiks tää hyvä? Nice. Sitten toi vielä. Oh yeah. Sitten mä luulen, että toi vois olla kans tollanen. Noin. Katsotaas vähän mitä tää menee. 1, 2, seinä. Pitää pistää tuotta... Taisi mun pitää tuon ove. Hetkinen, miten tässä menee? YKK. Okei, tohon vaan blokkia tuohon ikkuna. What? Noin. Sitten tohon yksi tommonen. Ei mulla oo niitä vissiin enää. Joo, ei oo. Interblokki. Pari kappaletta lisää. Jep, eli tarvitaan 1, 2. 20 mä tarvin niitä. Varmaankin. Elämästä haluan pistää ylöspäin vielä niitä. Niin. Vai pistäkö näillä? En tiedä. Tarvitaan muuten yksi ikkuna lisää. No, käydä tekee vielä yksi ikkuna. Semmottis. Okei, me tarvitaan nyt lasipaneeleja. Noin. Aha, nääkin loppu. Tai matskut tohon noin. Mitä me puuttuu? Haluatko se niitä paippeja vai mitä helvettiä noin meni? Keipeleitä. Mistä se löytyy? Tosta. Noin, sit yksi tommonen ikkuna. Minkä mä tän ikkuna, joo. Noni! Sillä aikaa kun noi tulee tossa, niin käydään katsoa mikä helvetti tää on. What is this? Textured plant protein. Okei. Okay. Tuolla on muuten kans joku mesta. Omituinen mesta. Jokos täällä olisi valmista? Pikkuhiljaa. Mä haluaisin näitä. Seiska. Tunketaan se tuohon. Se muuten meni väärinpäin. Mitä helvettiä? Onks tää erilainen? No ihan sama. Ei se niin justiinsa. Toho. Niin mun loppu noin. Miks mulla on täällä lasipaneelit, kaikennäköistä ihme juttu? Aiku niin, varmaan tuli noista, kun mä otin nää valot pois, aivan. Noin. Dudi! Rupee basin alku olemaan valmis. Tohon vasta joku oven vielä.
oven vois tehdä. Katsotaan paljon se tarvii matskua. Mistä mä löysin sen äsken? Tässä oli täällä. Mä saan tehtyä semmosen. Nice. Ois pari valoakin tää lisää. Tähän 4 valoa. Paitsi mä saan 2 tehtyä, vaan kun mulla on 2 pleittiä. Kaipa ne riittää. Noin. Kyllä tästä on päällä. Paljon meillä on food ja oxygen. Pistäis vähän oxygeni. Pitäis pistää toi oxygeni. Oho, hässäkkä toiminta. Ja tarttis vähän sapuskaa jostain taikoa. Mulla ei oo mitään havaintoa, miten tästä saa safkaa. Pitää varmaan kasvattaa. Jes. Elikkä, mitä mä tein tän? Interiorblokkei. Yhden oven ja pari valoa. Noin. Vois pistää noin valot tota tähän näin. Noin, ja sitten tota se 8 ovi. Kuinka tää toimii? Miten päin tää nyt on? Niinku toi ovi siinä pohja toi ruulukko. Joka menee nyt on varmaan siinä. Onks tää nyt miten päin? Okei. Se menee noin. Elikkä nää pitää ottaa perseelle tästä. Elikkä joudumme tekemään näin uudestaan. Ai niin, toimiks tää ilman sähkö? En tiedä, ei täällä toimi. Vitoinen. Vähän nyt tuli ahdas. Pistäis gene päälle. Joo, pitää olla sähköt päällä. Noin. Tudi. Mahtavaa. Nyt meillä on ovikin tänne. Tarvii vaan katoa enää. Muistin mikä tehdä toisen kerroksen. Sinne joku tommonen hydrofoniksi. Mikä se on tommonen mesta? Mitä mä teen? Miksi mulla on inventori tyhjä? Eiku niin se on tolleen jo hyvä. Nyt tehdään 2 valoa. Jee, yeah, jee. Yeah. Sit vaan nostaa ylös. Oh. Ylös vähän sen ja tekee toisen kerroksen. Voisi pistää yhden blokin ja sit tekee toisen kerroksen kato. Katto lattia. Noin. Ja nyt mä saan ne valotteet pistettyä tänne jotenkin kivasti. No pistän nyt tohon. Tästä voisi tää joku rampin tonne ylös sitten. Mutta. Tehdäänkö interior wallilla vai sitten tuolla tähän interioriin? Ja sitten on toisaalta toi lattia. Elikkä 5. Ups. Hetki, mitä helvetti? Paljon mulla nyt on? 5. Eikö mua? Niin, nostetaan se yhden ylös ja sit sille juu. Mitä helvettiä mä teen? Kaukaan tässä kestää. Voi morris, voi elämä.
No siis hetkinen. Sinohan pitää olla tossa. Sitten joo, tosta mä vetäisin lattia. Okei, tää niin. Ei se olekaan mikään katastrofi. Sitten katkas. Siitä sitten vetää. Sen helvetin katon tohon noin. Katon siihen. Tulee kykyyn kunnon palikka. Ei saa haittaa. Joo, voitaisi tätä tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. Pistän jetpackin pois päältä, pystytään juosta. Tehäs vähän lisää noita interjuttuja. Tarvitaan kaapeleita. Tehän ehkä kaapeleita. Mistä sen löytyy? Tehän tommonen 20 kaapelia. Tarvitaan noita plateitkin tähän. 40. 50. Joo. Sit pistetään. Noita tulee semmonen 9. Jonkin jälkeen tarvitaan hullblokkeja jonkun verran. Mistä niitä 10? Ehkä ne riittää. Jes. Joo. Jätetään tämän tähän näin. Jatketaan ensi kerralla. Käydään vähän kaivamassa rautaan tuotolle. Mä näytän, miten se toimii. Sitten voitaisiin käydä katsoa, jos... Tuonne kyllä niin pitkä matka. En mä tiedä. Käydä katsoa, jos mennään tuolla käydä. Mitä? Juu. Mut ei muuta. Otan tosta vielä tommonen plasma-juttu, jos mennään. Jes. Alright. Nähdään seuraava kerralla. Näin.